sisälle. Tullaan. No tulkaa, mä avasin oven. Näin paljon täällä. Tämä on vähän poikkeuksellista, että ennen taidenäyttelyn avajaisia on tällainen keskustelu, mutta se johtuu siitä, että nyt alkaa juhannuksen vietto ja ihmiset jää lomille. Niin jos mä haluan tällaisen keskustelun, niin tämä on ainut ajankohta. Et huomenna on avajaisten jälkeinen päivä, se on vielä huonompi kuin ennen avajaisia. Ja sitten huomenna on jo se, että monet on lähtenyt maalle, ja ehkä nytkin on jo ihmiset lähtenyt maalle. Ja miksi mä halusin tämän keskustelun sitten taas? Se johtuu siitä, että mä oon vaan taiteilija, ja mä niinku koen niinku hyvin tunteella, ja oon niinku osa tätä maailmaa sillä, että sitä informaatio näkee ja kokee ja näin. Ja tavallaan ehkä on vähän sellaiset nallekuhin aivot, ettei aina ymmärrä eikä käsitä kaikkea, niin mulla on ilo tuntea sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti on suuria ajattelijoita. Ja, no, tässä vähän mun mittapuun mukaan, että mä oon itse siis vaan fiiliksellä elän, niin et, musta on ihana lukea ihmisten kirjoituksia. Ja, eli Otso Kaltukorpi on suorastaan uhanalainen tässä kuvataidekriitikkona, että heitä on kaksi tällä hetkellä Suomen maassa, jotka niin kuin, saa toimeentulonsa siitä kuvataidekritiikistä. Freelancereina. No freelancereina, niin. Elikkä, ja mikä tapahtuu muuten koko ajan eri ammateissa, että vaan vähemmän ja vähemmän on niitä ammattilaisia ja vähemmän ihmiset työllistyy. Sitten Tarja Kruunberg, joka on tutkinut muun muassa taiteilijan asemaa, mutta hän on tehnyt ennen sitä ja sen jälkeen vaikka mitä muuta tutkimusta, kuinka Venäjän sotateollisuutta muutetaan rauhanajan teollisuudeksi. Hän on ollut Wall Streetillä tutkimassa rahan liikkeitä, en nyt muista tutkimusten nimiä, mutta sitten samaan aikaan vielä slummissa taas, että oliko se niin, että jos siirretään slummin väestöä jonnekin muualle, että miten he sitten palaa takaisin niille omille sijoillensa. Että niin kuin köyhyyden, rikkauden, sodan, rauhan ja sitten vielä siellä EU:ssa tämän Iran-legion puheenjohtajana. Että niin kuin sellaista näkemystä, että mitä mulla ei todellakaan ole. ja sitten vielä Ari Aaltonen, johon muhun oli ilo tutustua. Hän on ekonomisti, ollut pitkään Suomen Pankin ekonomistina ja muissa yksityisillä ja sitten pankeissa. Ja hän sitten tuuras meidän pääsihteeriä Taidemaalariliitossa ja silloin Ari totesi
Niin, ensimmäisen kerran mä kuulin sen häneltä, nyt mä oon kuullut jo muualtakin ammattiyhdistysihmisiltä ja muilta, että tulevaisuudessa tilanne on se, että vain 10% on töitä. Kaikki digitalisointi, teknologia, kaikki johtaa siihen, niin nyt mä oon muuten puhunut hitsin paljon pitempään kuin mun edes piti. Mutta eli siksi mä halusin sen keskustelun, että ihmiset joudut niin pelkästään mun taiteilijan omia pieniä näkemyksiä. Ja ehkä nyt ei olla puhuttu maahanmuuttajapolitiikasta mitään. Mä voin sen nyt nopeasti lyhykäisesti teille kertoa ennen kuin päästään nämä keskustelijat ääneen, että mun molemmilla tyttärillä on afrikkalaisen miehen kanssa lapsi. Ja tämä vauvan, yksivuotiaan vauvan isä muutti vuosi sitten helmikuussa Suomeen, ei vieläkään mitään töitä. Mä työllistin sitten häntä, eli mulla on tosi pieniä taulupohjia, mitä hän opetteli tekemään. Ja siksi mulla on näyttelyssäkin tällä kertaa pieniäkin maalauksia. Ja me keskusteltiin ihan todella paljon, kun hän on ollut mun työhuoneella. Ja siinä tavalla niin se maahanmuutto sitä kautta tullut läheiseksi. Ja kaikki nämä ilmastouutiset, mutta nyt mä lopetan, että meillä on aikaa sitten, me lopetetaan varmaan 16:30 aikaan tämä keskustelu, mutta me halutaan, että yleisö tulee mukaan sitten etenkin siinä lopussa. Ja me oltiin sovittu niin, että Otso aloittaa ensin, Otso Kantokorpi, tästä sivilisaation tuhosta. Ole hyvä. Odottamme jännityksellä. Tämä ei ole mikään luento sivilisaation tuhosta, mutta olen siis ammatiltani taidekriitikko, freelance-kirjoittajana toiminut 10 vuotta ja niin kuin Maria sanoi, niin olen varmaan viimeisiä dinosauruksia, eli tämä on tuhoutuva ammatti. Toki puhutaan siitä, että ei kritiikki tuhoudu mihinkään, se vaan siirtyy esimerkiksi verkkoon, niin saa toisenlaisia ilmaisumuotoja. Mutta mä huomaan, että mulle itselle se ammatti-identiteetti on ollut hirvittävän. Nyt tuli yksi Suomen viimeisistä muista taidekriitikoista juuri paikalle, heittää sitten maa. Niin se tavallaan se oman ammattikunnan hiljainen tuhoutuminen, joka nyt kai on väistämätön tosiasia, niin se on ollut aika masentavaa. Ja mä itse tietenkin olen siinä mielessä huono puhumaan, että mä vielä elän tällä. Mä niin kuin elän ihan oikeasti ja saan palkkani, enkä ole koskaan ollut elämässäni työtön tai sossun luukulla, mutta se oma toimeentulo ei oikein niin kuin enää riitä. Et se niin kuin huoli siitä yhteisöstä ja siitä ammattikunnasta ja siitä laajemmasta yhteisöstä, mikä me myöskin muodostetaan taiteilijoiden kanssa ja muiden samalla olevien, alalla olevien ihmisten kanssa, niin se on tuottanut se hiipuminen, jota mä oon saanut seurata tässä viimeiset 10 vuotta, niin aika masentavan tuloksen. Siis mä oon tänä vuonna, sit kun pannaan kaikki muu maailmassa tapahtuva paha yhteen, niin mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni ollut masentunut siitä, miten maailman meno tällä hetkellä on. Ja kun mä sanon masentunut, niin tää ei ole nyt mikään kielikuva, vaan se on totisinta totta. Se lamaannuttaa, se tekee pahaa oloa viikoittain ja se tuottaa semmoisen maailmanlopun fiiliksen. Tosin nyt mä oon vähän erossa siitä, koska mä oon 2 viikkoa ollut Saarenmaalla lomalla ja nauttinut elämästä, niin jotta mä en ole niin masentunut kuin silloin, kun Maria pyysin tähän tilaisuuteen. Mutta todellisuudessa, kun mä sanon siis masentunut, niin mä tarkoitan masentunut. Eli mulla on jo pitkään
ollut semmoinen tunne, että se työ, mitä minä ja mun kollegani ja taiteilijat tekee, niin sillä ei ole ikään kuin mitään yhteiskunnallista merkitystä. Siis ei yhtään mitään. Sillä on niin kuin merkitystä sille lähipiirille, jossa me eletään, kollegoille ja taiteilijoille ja niille harvoille taiteen harrastajille, jotka tulee sitten antamaan joskus palautettakin, jotka on yleensä keski-ikäisiä naisia. Niin kuin tämmöisessä tilaisuudessa. No on täällä nyt jokainen mieskin paikka. Mut jotenkin siis se, että mä en niin kuin tavallaan haluaisi, että taide olisi jonkun projektin palveluksessa, niin kuin se on ollut esimerkiksi kansallisen projektin palveluksessa jossain vaiheessa. Koettelee näitä meidän kultakauden taiteilijoita. Mutta mä haluaisin sen tuntemuksen jotenkin voimakkaammin, että taide on se asia, joka luo mieltä, merkityksiä tässä maailmassa. Ja mä tunnen, että se vähenee koko ajan. Se vähenee koko ajan sen takia, että meidän virallinen politiikka on semmoista, kun se on. Mun mielestä se on erittäin vastenmielistä ja kauheata. Se vähenee sen takia, että meidän instituutiotkaan ei enää pidä sen puolia. Meidän museot ei pidä sen puolia enää. Mulla on semmoinen tunne, että meidän museot on joutunut sen saman kapitalismin rautaisen logiikan ansaan, jolloin ainoa tapa mitata menestystä on numeerisesti, kvantitatiivisesti, kävijämäärillä tai sen kaltaisilla asioilla, saadulla julkisuudella, palstamillimetreillä tai jollain semmoisella. Ja se, mikä se nyt onkin sitten se perussyy, miksi ihminen haluaa elää taiteen kanssa, niin tuntuu jotenkin vähenevän koko ajan. Se välineellistäminen lisääntyy. Okei, nyt se lisääntyy ikään kuin hyvien asioiden puitteissa, kun puhutaan taiteesta ja hyvinvoinnista, mutta en mä haluaisi nähdä hyvinvointitaidettakaan ohjelmallisesti tehtynä, mutta ehkä tulemme näkemään semmoista. On se tietenkin parempaa näin sisällöllisessä mielessä kuin se, että jos muistellaan esimerkiksi meidän virallista kulttuuripolitiikkaa takavuosina, niin oleellista oli yrittää tehdä taiteesta vientituote, mikä oli täysin pystyyn kuollut ajatus. Nyt opetusministeriö ei halua edes muistella sitä, ne ei halua julkisesti edes puhua siitä, että oli tämmöinen vaihe. Siis tämä pitää paikkansa. Mä olin keskustelutilaisuudessa, jossa ylijohtaja, mikä sen nimi nyt on? Kaivosoja kieltäytyi tulemasta paikalle, jos häneltä kysytään kulttuurivientihankkeesta. Ja sitten järjestäjät sai hänet ikään kuin maanipeltoa paikalle, kun he lupasivat, että he eivät kysy niistä sitten. Eikä kysy. Kiitos. Me ollaan aika hyvin nyt. Muutenkin sanoa jotain niin kuin syvempää. Okei. Jos olet kertonut sun ajan, niin mä käyttänyt mun ajan. No ei, kun mä sanon lyhyesti. Eli sen takia koen olevani näiden mustien tunnepohjaisten maalausten kanssa hyvin samalla tasolla, koska fiilikset on sen kaltaisia. Eli mulla on semmoinen tunne, että meidän sivistystahto on hävinnyt ja meidän sivistystä ajetaan määrätietoisesti tällä hetkellä alas. Ja sen takia mulla on maailmanlopun fiilis. Joo.
Me alun perin ajateltiin, että tässä voisi niinku keskustelijat kommentoida siis heti tai kysyä jotakin, mutta me voidaan tehdä niin, että... Ari voisi nyt, tässä mainittiin jo, että museotkin on alkanut vähän numeroina ajattelemaan näitä menestystä tai muuta, niin ekonomistina sä haluat puhua tämän globaalin talouden ongelmista. Joo, tämä oli oikein hieno aihe, että mä oon mietin kovasti, mitä se tarkoittaa. Ja sillä tavoin sen, että en ehkä ole henkilökohtaisen tasolla, mutta jos mä mietin niin kuin omaa uraa, niin talouden piirissä alkaa jostain 80-luvun alkupuoliskolta, niin mä oon aika masentunut tavallaan talouden tilanteesta ja näkymistä, mihin tämä on menossa ja miten tämä toimii ja mitä tästä voi sanoa. Ehkä ennen kaikkea siltä kannalta masentavaa, että se vaihtoehdottomuus on niin tavallaan toivonta. Ja mun mielestä tämä oli ihan hyvä esimerkki, jos museot kun toimii yönään, niin se vaan tavallaan kuvasi. Miten mä oikeastaan sanon, niin kylmän sodan jälkeen meillä alkoi tavallaan tämmöinen jakso, jolla tämä globalisaatio on ollut se voittava tavallaan toimintamalli. Ja siihen on liittynyt sit keskeisesti tämä informaatioteknologian kehittyminen. Eli tavallaan niin kun ollaan vapautettu kaupankäyntiä, pääomaliikkeitä, investointien kohdistumista, mitä ikinä. Kaikenlaisia europrojekteja ja muuta on tässä. Ja oikeastaan tämä kaikki on niin kun johtanut siihen, että toki niin kun elintaso on jossain päin maailmaa noussut, niin kuin varmasti Kiinassa on tapahtunut. Mutta se globalisaatio niin kun keskeisin merkitys yhdistettynä tämä informaatioteknologia on se, että tämä maailma erikoistuu koko ajan niin valtavaa vauhtia. Eli meille tulee koko ajan niin kuin tehokkaampia ja hajautetumpia tavallaan järjestelmiä, jossa keskinäinen riippuvuus on kuitenkin valtavan suurta. Eli mä tavallaan tarkoitan sitä, että se tuotanto aina hakeutuu jonnekin, missä on edullisimmat kustannukset, eli käytännössä matalimmat palkat tai muut edut, mitä haetaan. Ja täällä on tavallaan niin kuin yksittäisten maiden ja toimijoiden niin kuin lähes mahdollista yrittää tehdä mitään omia ratkaisuja tämän tyyppisessä niin kuin ympäristössä. Eli se globalisaatio toki tavallaan on nostanut elintasoa jossakin, mutta sitten se on samaan aikaan vähentänyt mahdollisuuksia valtavan suurilla osalla väestöä. Hyvä esimerkki on vaikka Yhdysvaltain talous siellä. Keskiluokan ja työväestön elintaso ei ole noussut lainkaan viimeisen 30 vuoden aikana. Se on aika hyvä esimerkki siitä. Aina löytyy joku paikka, jossa joku tekee halvemmalla tuntipalkalla niitä samoja asioita. No toinen on se informaatioteknologian kehittyminen. Sehän tarkoittaa sitä, että meille tulee niin kuin valtavan helposti tieto kaikista asioista, melkein kaikkialta maailmasta. Että ei mikään Hesarin tai Yleisradio enää voi mitenkään dominoida mitään tiedonvälitystä. Kaksi asiaa se johtaa siihen, että kaikki tehostuu entisestään. Eli että osataan paremmin ja paremmin etsiä aina niitä edullisempia ratkaisuja. Toinen, mikä sillä on vaikutus, niin ihmisillä on valtavan paljon parempi käsitys siitä, miten muualla eletään, mitä muualla tapahtuu. Eli tavallaan se näkökulma siihen, että minkälaista elämää on jossain muualla, niin se paranee koko ajan. No mitä mä oikeastaan tarkoitan täällä, että mä oon pessimisti, niin sitä, että tämä talousjärjestelmä johtaa siihen, että meillä on koko ajan pienempi ja pienempi joukko ihmisiä, jotka pystyy tuottamaan niin kuin lisäarvoa sinne järjestelmään. Eli jos me ajatellaan vanhaa maatalousyhteiskuntaa, niin jossa se sitten lapiota käyttää, niin sulla oli annettavaa työpaikka. Teollisuusyhteiskunnassa, jossa pärjäsit siellä tehtaassa jollain tavalla, niin sulla oli annettavaa. Mutta nyt tavallaan tämä nykyinen järjestelmä, globalisaatio yhdistettynä tähän tietoteknologian kehitykseen, niin koko ajan pienempi ja pienempi joukko tavallaan siinä lahjakkuudessa on se, joka edes jotain lisäarvoa antaa siihen järjestelmään. Ja tällainen maailma on äärimmäisen haavoittuva. Se tarkoittaa sitä, että suurempi ja suurempi joukko ihmisiä joutuu sitten erilaisten niin kuin, avustusjärjestelmien piiriin tai sitten yritetään keksiä vaikka julkisen sektorin kautta jotakin. Eli tavallaan niin kuin,
ei ole enää mitään semmoista aitoa, millä tuotettaisiin jotain iloa itselle, vaan enemmänkin vaan yritetään uida siinä järjestelmässä ja jotenkin selvitä. No, mikä tämä tekee sitten äärimmäisen haavoittuvaksi tämän järjestelmän, niin tämä valtava keskinäinen riippuvuus. Eli joku häiriö jollain kulle maailmaan saattaa käynnistää semmoisen prosessin, että koko se korttitalo alkaa heilua. Ja tästä finanssikriisi oli aika hyvä esimerkki tästä. Se oli vain ensimmäinen hikap, joka tuli tavallaan tähän nykyiseen järjestelmään. No, onko tässä sitten jotain vaihtoehtoja tai miten tätä pitäisi niin kun pohtia tätä tilannetta, niin mun mielestä se suurempi ongelma vielä tämän talousjärjestelmän rinnalla on se resurssien tavallaan liikakäyttö. Eli nykyisellä kulutuksen ja investointien tasolla niin me vaan käytetään 1,5 kertaa maapallon rajalliset resurssit vuosittain. Eli tavallaan tämä nykyinenkin järjestelmä edellyttää sitä, että meidän koko ajan täytyy kuluttaa niitä rajallisia resursseja enemmän kuin mitä täällä on olemassa. Eli tietyllä tavalla kaikki nämä ilmastonmuutokset ja muut keskustelut on vain niin pieni oire siitä resurssien liikakäytöstä. Ja miten sitten ihmiset voisivat peruuttaa 30 vuotta taaksepäin, kun niillä on kaikki tämä informaatio. Plus, että meitä on nyt 1/2 enemmän kuin oli 70-luvun alussa. Eli silloin oli 4 miljardia ihmistä, nyt on kohta 8 miljardia. Eli aivasti tarvitaan enemmän niitä resursseja, jotta kaikilla olisi ruokaa ja katto pään päälle ja vaatteet ja niin edespäin. Mun oma näkemys on se, että tavallaan tämä nykyinen järjestelmä on eräänlainen korttitaloväestö. Eli tietyllä tavalla niin tätä yritetään managerata ja sitä managerataan talouspolitiikalla. Talouspolitiikka länsimaissa tarkoittaa sitä, että ensin julkinen talous vietiin mahdollisimman alijäämäiseksi. Eli yritettiin elvyttämällä ja mitä ikinä tehtiinkään, niin jotenkin tukea sitä järjestelmää. Tarkoittaa siis Suomessa vaikka sitä, että vaikka meilläkin nyt menee kohtuullisesti, niin silti meillä valtio elää huikeasti ylivarojensa. No kun se ei riittänyt, tuotiin keskuspankin apuun, niin laski korot nolla ja ruvettiin pumppaa likviditeettiä järjestelmään. Sekään ei auta. Eli vaikka meillä on korot nollassa, niin silti ei taloudessa oikeastaan kuin tapahtunut. Eli mitä ihmeen välineitä on sitten enää niin kuin jotenkin ylläpitää tätä tai yrittää mainitsijoita. Mielestäni se vaan tulee koko ajan vaikea. No sitten jos ihan Suomi vielä otetaan mukaan tähän, niin Suomi nyt on erityisen näköalaton, koska me ollaan osa tätä eurovaluuttaa, meillä ei olisi omaa talouspolitiikkaa. Tarkoittaa sitä, että meillä ei ole omaa rahaa eikä omaa niin kuin keskuspankkia, joka säätelisi täällä yhtään. Käytännössä tarkoittaa sitä, että se hallitus, joka valitaan eduskuntavaalien jälkeen, se on täysin triviaali, mitä puolueita siellä on. Ei sillä ole mitään liikkumavaraa tämän tyyppisessä järjestelmässä. Eli se, että niin kuin valitaanko tämä tai tuo puolue, niin ei sillä ole niin yhtään mitään merkitystä, koska mikä tahansa hallitus tulee, niin se kohtaa sen saman problematiikan. Ollaan osana eurovaluuttaa, ei ole omaa rahaa, mitä voidaan säädellä. Jolloin kaikki ne vaatimukset tulee aina ulkopuolelta, miten pitää toimia. Koskee myös sitten loppujen lopuksi ilmeisesti näitä museoita pidetään. Sinne asti joka paikkaa tullut. Mutta jotenkin ne asiat aina sitten menee eteenpäin. Mun oma näkemys on se, että jollain tavalla tulee niin kuin isoja mullistuksia. Kun on katsonut vaikka poliittista kehitystä viimeisen vuoden aikana, niin kyllähän se on niin kuin tarina valtavasti tyytymättömyydestä. Toki siellä on niin kuin hienojakin asioita, vaikka Yhdysvalloissa esimerkiksi. Tämä Bernie Sandersin menestys kertoo siitä, että on ihmisiä, jotka niin kuin ei ole riippuvaisia näistä loppausjärjestelmistä ja tämän tyyppisistä asioista. Ja ehkä jotain niin kuin voi tapahtua. Mutta kyllä tämä jonkunlaisen rytinän kautta kuitenkin menee. Minkälainen se rytinä on, niin mielenkiintoista nähdä. Okei, tässä mun puheenvuoro. Kiitos. Tässä siis Sanders on nyt siellä Yhdysvalloissa. Sanders. Sanders on baari. Ja olut. Okei. No niin. Siksi minulla on nämä viisaammat täällä. No niin.
Hän on siis pärjännyt, kun mä oon ollut itse huolissaan, kun mä oon tässä taiteilijapolitiikassa ollut mukana, niin siitä, että näyttää siltä, että ne, kenellä on rahaa, niillä on myös rahaa maksaa se koneisto, jolla ne lobbaa, ja he saavat siis oman tahtonsa läpi, ja silloin se valta keskittyy aina niille, kello on rahaa, niin tämä Sanders on nyt tästä se positiivinen poikkeus. Mutta hän kyllä taistaa jäädä Clintonin jalkoihin, niin. Se on se negatiivinen osuus tässä. Niin, okei, okay, eli ei vielä ihan valonpilkahdusta. Mutta jotain kajua. Joo, ja ehkä me sitten, tai voidaankin, tämähän on maailmanloppuaiheinen keskustelu, niin nyt ehkä pysyä niissä maailmanlopputeemoissa ja sitten kohti avajaisia sitten. Saada jotain toivoa ja juhlaa tähän elämään. Oliko Arin puheenvuoro tähän mennessä sen verran tyhjentävä, vai onko teillä jotain, että haluatte jotain tarkennusta näihin, niin nyt, vai päästetäänkö me tuo meidän Tarjamme sitten puhumaan meille sodan uhkasta ja rauhan mahdollisuudesta? Joo, maailmanloppu, mä en tiedä, me ollaan kaikki varmaan sen ikäisiä, että me muistetaan se leffa, mä en edes muista sen nimeä, mutta se oli viimeiset ihmiset istuivat jossain Uuden-Seelannin rannikolla, kun ydinsota oli tuhonnut koko maailman. Ja mä ajattelin oikeastaan puhua vähän siitä, että me ollaan sellaisessa tilanteessa, että ydinsodan mahdollisuus on tänään olemassa. Ja se on aika kummallista, ne ydinaseet on olemassa. Kylmän sodan aikana ne oli jotenkin niin kuin tämmöinen luonnollinen tasapaino, kaikki tiesi, että ne on. Ja kaikki tiesi, että kukaan ei käytä niitä. Mut nyt ollaan ihan uudessa tilanteessa. Silloin kylmän sodan jälkeen kaikki ajattelee, että okei, nythän ydinaseet voidaan tuhota ja Venäjä tuhosi osan ja Ukrainakin luopui ydinaseista. Ja ajatus oli, että ne on menettänyt niin kuin sotilaallisen merkityksen kokonaan. Et niillä ei ole enää mitään merkitystä. Ja et nyt voidaan sitten vähitellen niin kuin siirtyä semmoiseen ydinasettomaan maailmaan. Obama piti hienon puheen joskus tässä 2009 Tsekissä, jossa hän sanoi, että ydinaseet on maailman hänen tavoitteissaan, ja hän sitten sai siitä vielä Nobelin palkinnon. Mutta nyt on käynyt itse asiassa niin, että ydinaseet on maailma on ehkä kauempana kuin koskaan. Siinä on hirveän paljon sellaisia merkkejä. Ensinnäkin meillä on tuon kylmän sodan aikana oli 80 000 ydinasetta maailmassa. Ja tällä hetkellä on vain 16 000. Voi sanoa niin, että siinä mielessä ollaan menty niin kuin parempaan suuntaan. Mutta 500